No niin. Mä ajattelin tuoda Matin kanssa tehdä tästä samasta videoa kun tänne mun kanavalle. Perässä. Niin. Mä täällä ajetaan näillä ympäreillä. Ja. Näin pahoin näistä sillanasta menettiin. Oho vittu kun tämmönen lintu. Voi saatina, mä ajan tähän tolppaan. Mennäänkö tankeen? Joo. Oho. Mä lennän tankeen. Mä oon siellä ennen sua. Mä oon siellä. Et ollu. Me oltiin yhtä aikaa. Ollaan! Melkein tankkeen. Mä otan tuon päivän, musta tuntuu nyt kyllä siltä. Tuossa lada. Ota. Mihin sulla on lada? Elvytys. Ja no ota vaan, koska mulla on sen vanha pappa näiskortti. Tommonen modi mulla on. Pääs kiinni. Tää on kivaa pyörittää ringillä. Mennään skaterampeille. Tuu Pyöritään pari ringiä. Rift kutoseen. Just skaterampeille. Rampeille. Ai mihin pitää tulla? Rampeille. No, tuonko mä Rift kutosen? Joo, mä ainakin tulen. Mä oon jo rampeilla pian. Onko? On. Mä tulin Rift kutoseen kyllä ensin. Voi että mä oon tyhjä. Okko. Mä oon samaa mieltä. Voi että menin kahtoon uudestaan. Mikä niin? Ai lada. Ei, pyörähti vähän katon kautta. Tuu kautta LS. Mä oon kautta Rift kutos. Mä oon kautta LS. Voi että menee lintas. Oi, kahdella renkalla siitä niin ja kytiet. Mä nitroa tälle pojalle. Kautta LS. Niin. Aika paus. Tulit vähän eteen. Mä otan sille. Semmonen. Lara on kuule kestävä, ei tullut mitään. Niin mäkin haen tossa ladan. Nyt mulla on pemmin uusi sukkari. Niin tällä mä haen kans farmari ladan. Niin haen varmaan jäälle, jos tänä vuonna tulee jäitä. Niin haen piilosta. Vittu! Mä tuun pemmillä jäällä. En kun näis. No, Entä? oi en pääse. Ei kun sä et pääse sillä pemmillä mihinkään. Vittu! Oi en pääse pemmillä. Ei mä niin sano. No. Että. Mitä? Kukaan ei pääse, mitä vittua? Sanois, että mä en pääse jäällä. En. Mitä? Mitä? Mitä sä sanoit? En mä sanonut äsken mitään. Oikein. Mulla... Ai. Mutta niin. Tässä oli nyt tämmönen video ja lisää on tuloa vielä varmaan tänään kun me kuvaillaan, tänne minä kuvaan ja niin. Ei tässä muuta oo. Hyvästi.